Noin. Sieltä lähtee meidän nauhoitus käyntiin ja podcast-hommat jatkuu ja mulla on täällä ruudun toisessa päässä tämmönen hymyilevä, valoisa otus. Emilia Lahti, moikka Emilia. Moi. Mukava päästä juttelemaan, sanoinkin sulle tuossa ennen kuin laitettiin nauhoitus, että oon tiennyt jonkin aikaa jo sun olemassaolosta, mutta en kuitenkaan hirveästi tiedä sitä kaikkea sisältöä ja syvyyttä, mitä sussa on, mutta semmoinen hyvä fiilis on ollut koko ajan, niin mukava, että saatiin tämmöinen pieni tuokio tässä aikaiseksi. Samat sanat. Mahtia. Mä haluaisin ihan vähän kuulla sitä sun tarinaa, että mitä sä teet tällä hetkellä, ennen kaikkea, että miten sä oot päätynyt sinne. Toki silleen asioissa on aina monta käännekohtaa, mutta vähän jos sitä sun tarinaa saisi raotettua, niin se olisi mukava. Joo. Tämä on jännä juttu siis tällä ikää, kun tässä on tullut aika monia vuosikymmeniä jo tarvittua, niin on aina jotenkin vaikea vastata tuohon kysymykseen, kun tuntuu, että on niin monia hattuja ja monia sellaisia oikopolkuja ja maanteitä ja kaiken näköisiä, mitä on tullut kuvainnollisesti ja kirjaimellisesti käveltyä ja juostua. Mutta mitä tällä hetkellä teen, niin väitöskirjan viime saraa saan käydä läpi ja se on ollut pitkä prosessi. Ja siihen oikeastaan kietoutuu ja kutoutuu aika paljon siitä mun omasta matkasta ja siitä, mitä mä teen ammatillisesti ja siitä, mikä innostaa mua kaikista eniten, niin ehkä mä lähestyn sieltä tulokulmasta. Eli mä teen väitöskirjaa sisusta ja tarkemmin sanottuna siitä tosi mielenkiintoisesta ilmiöstä, joka koskettaa oikeastaan siis ihan jokaista ihmistä, mutta mitä me kuitenkin hirveän vähän lopulta ymmärretään sellainen kattavasti. Eli se, että kuinka ihmiset selviää äärimmäisistä vastoinkäymisistä, kuka selviää, miten, kuka ei, miksi ei, mitä me voidaan oppia ihmisiltä, kun me käydään läpi näitä juttuja. Ja kuitenkin intuitiivisesti me usein jollain tavalla, että nämä koskettaa meitä kaikkia, mutta sitten samaan aikaan se, että kuinka niitä voidaan laittaa sanoiksi. Ja se on ollut se mun semmoinen suuri työnsarka ja rakkaus, tämä elämänvoima, elinvoima, se mistä me ammennetaan sitä. Ja se matka lähti mulla itsellä liikenteeseen isosta traumasta ja vastoinkäymisestä. Ja mä aika usein, kun pidän puheita, niin en malta olla kysymättä yleisöltä, että kuinka moni kokee, että on löytänyt jonkun semmoisen suunnan. Että se ei tarvitse olla mikään välttämättä mikään grand purpose, mutta joku semmoinen, että sulla on niin kuin joku johtotähti tai pohjatähti. Ja sitten sieltä aika moni usein nostaa käden, toisella se niin kuin ampuu ylös ja toisella sulla vähän epävarmemmin. Ja sitten sen jälkeen mä kysyn, että no kuinka moni on löytänyt sen elämäntarkoituksen jonkunnäköisen vastoinkäymisen kautta ja seurauksena. Ja se on useimmiten niin kuin aika sellainen 50 niin kuin puolet nostaa sen käden, ja se on mulle itselle ollut se matka myös. Ja mun yksi semmoinen lempitutkija nimeltä Richard Tedeschi, joka on yhdysvaltalainen kliininen psykologi, tutkija, professori, niin hän on pioneeri tällaisessa teemassa kuin traumasta kumpuava kasvu. Ja englanniksi se on post-traumatic growth, niille, jotka haluaa googlata lisää siitä. Ja mitä hän löysi työnsä kautta oli se, että kun ihmiset käy läpi tosi vaikeita juttuja, niin se, että kun me lähdetään eheytymään ja parantumaan niistä, niin me ei ainoastaan palata siihen lähtötasolle, vaan kun on tarpeeksi aikaa, tarpeeksi ne resurssit, mitä me tarvitaan siihen, niin ihmiset usein kasvaa siis todella uskomattomilla tavoilla ja tulee sellaisia suunnanmuutoksia. Et mitä hän löysi tutkimuksissa oli se, että ihmiset raportoi tällaista elämän tehtävän selkiytymistä ja vähän niin kuin sellaista, että no bullshit, niin kuin, että vähemmän aikaa sellaiselle niin kuin pyörien pyörittämiselle, niin kuin spinning the wheels. Ja tulee myös sellaista selkiyttä siihen elämänpolkuun ja sitten syvempää myötätunnon kokemista toisia ihmisiä kohtaan. Ja me tunnistetaan toisten ihmisten kärsimys enemmän. Ja mulle se trauma, mikä mun kohdalla oli parisuuden väkivalta, ja se on itse asiassa huomenna 2.10, jos saa sanoa tämän nauhoitusajankohdan, tässä sinne tuli, kun me tässä ollaan. Mutta huomenna on mulle sellainen iso päivä, että mulle tulee 10 vuotta siitä, kun se matka lähti liikkeelle. Et kun mä lähdin sieltä ensiavusta viimeisen kerran, ja tämä mun sen hetkinen poikaystävä sitten vietiin
vietiin putkaan ja siitä sitten lähti liikenteeseen kaiken näköiset jutut. Ja sitten mulla alkoi pitkä matka iheytymiseen siitä, jonka matkan varrella on saanut, vaikka se on ollut vaikea matka, niin sieltä on saanut poimia niin uskomattomia aarteita tuonne elämän reppuun. Ja se on huomenna se matka. Ja siitä kokemuksesta myös lähti tämä mun syvä halu ja tarve ja tämä niin kuin inspiraatio kysyä tämä kysymys, että miten ihmiset selviää äärimmäisistä vastoinkäymisistä. Että miten mä selvisin. Ja se on johtanut sitten alun perin johti uramuutokseen. Mä lähdin opiskelemaan sovellettua positiivista psykologiaa. Pääsin lukemaan Pennsylvanian yliopistoon. Ja sieltä ihmeellisten polkujen kautta niin tavallaan syvemmin päädyin kasvotusten tämän sisu-käsitteen ja sanan kanssa. Et kaikkihan me suomalaisina ollaan kuultu siitä jossain vaiheessa. Mutta sitten siinä vaiheessa siitä ei ollut oikeastaan mitään semmoista tutkimustietoa eikä muuta. Et kukaan ei oikein sanonut selittää, että no mitä se on. Et se oli vähän semmoinen epämääräinen ja semmoisen niin kuin vähän pimeän peitossa. Ja kyllä muistan, että vähän niin kuin jopa hymyiltiin, kun mä kerron, että mä teen mun maisterin tutkielmaa sinne Yhdysvaltoihin sisusta. Niin aika moni kysyy, että ainakin niistä pastilleista vai niistä kuorma-autoista vai? Joo, ei tämä nyt ole mitään rekka-auto-osastoa, vaan ihan paljon suurempaa vielä kuin semmoiset hevosvoimat. Ja sieltä se matka lähti liikenteeseen ja se on oikeastaan täyttänyt mun ajatukset ja mun unet ja mun haaveet ja se, että kuinka mä oon elänyt elämääni, että mä oon tehnyt kaiken näköisiä seikkailuja sitten sen tiimoilta, että mä haluan itse tutkia, että miltä se tuntuu oikeasti siinä hetkessä. Että on tehnyt perinteistä kyselytutkimusta ja tuommoistakin, mutta se, että sisu tuntuu ja se elämänvoima käsitteenä niin suurelta, että sen sisään pitää melkein niin kuin antautua. Että sitä ei voi tarkastella sillä kauhean kaukaa ja jokaiselle meillähän se on niin kuin valtavan henkilökohtainen kuitenkin. Eli että nyt on niin kuin liian pitkä ensimmäinen vastaus, niin siitä aiheesta viimeistelen väitöskirjaa. Ja se on lähtenyt liikenteeseen sieltä omakohtaisesta vastoinkäymisen kokemisesta. Ja kirjoitan mun ensimmäistä kirjaa tällä hetkellä myös vihdoinkin. Mä oon sitä pitkään jotenkin työntänyt tulevaisuuteen ja tulevaisuuteen, kun se ei ole tuntunut, että se olisi ollut vielä kypsä ja valmis. Ja nyt se on. Ja mä oon siitä todella, todella innoissani. Ja ehkä mä sanoisin näin, että kaikista tärkein juttu on se joka päivä sen omassa elämässä sen niin kuin sisun valitseminen. Mutta ehkä mennään niihin vielä sitten lisää myöhemmin, niin mä annan sullekin mikin välillä. Ihan mahtava aloitus kyllä ja jotenkin ihan käsittämätöntä, miten monta semmoista polkua tähän tuli, joita voisi lähteä kaikkia seuraamaan. Meillä mutta kaikilla. Siis tommoinen se ihmisen elämä, että se on niinku puu, että se on, siinä on meidän kaikkien vaikea vastata. Juuri näin, mutta tosi jotenkin mennään noihin moneen teemaan vielä, mutta mä haluan tuota sisua hetken käsitellä, koska jotenkin se on tosi kiehtovaa ja itsekin näin niin kuin Suomessa syntyneenä ja Suomessa asuneena, niin koen jonkinlaista myös etäisyyttä siihen, vaikka se on sanana ollut mulle aina tuttu, mutta niin kuin jos miettii semmoista syvällistä jotenkin se, että mitä se tarkoittaa, mistä se tulee, niin voiko sä jotenkin vähän niin kuin avata siitä sun näkövinkkelistä, että mitä se niin kuin kaikkea tarkoittaa sulle, mitä on tullut eteen tämän sanan ja ennen kaikkea tämän historian puitteissa? Voi että, ihana kun sä kuvasit sen noin, koska toi muistuttaa mua siitä, että tuolta se tuntui mustakin silloin aluksi. Että se oli niinku sana. Sehän on jotenkin hirveän sievä, kun se on vain 4 kirjainta. Että se vaikuttaa kauhean kompaktilta ja pieneltä. Mutta sitten kuinka paljon sieltä on löytynyt. Että kun siitä on nyt niinku vuodesta 2013 alusta oikeastaan niinku varsinaisesti on tutkinut. Oi mamma mia, mistä mä lähden liikenteelle, sisu? Meillä on aikaa, anna mennä. No ehkä jos sitä historiaa pikkusen raottaa sieltä, että sitäkään ei välttämättä kaikki tiedä, vaikka se on niin keskeinen, että sanotaan, että sauna, Sibelius ja sisu, että ne on 3 tämmöistä keskeisintä sanaa, niin sisu tulee alun perin sanasta sisus, eli joku sisällä oleva, ja sisu eestin kielessä edelleen tarkoittaa tällaista niin kuin sisäpuolta tai sisältöä. Ja sisu tulee sitä samasta tai siitä ideasta ja sitten se on historian myötä muuntunut kaiken näköisten vaiheiden kautta tarkoittamaan nyt sitten tämmöistä niin kuin luonteen lujuutta ja voimaa. Mutta sisu on jo aina esimerkiksi ollut positiivinen sana.
että myös niin kuin sana pahan sisuinen, että sisu on alun perin, se on tullut, se on sitten ollut sanakirjassa Daniel Juslenius, tämmöinen pappi kautta tietokirjailija, mutta pikkusen nyt katsoa, mä sanoisin, että se on noin 200 vuotta, niin hän on laittanut sanan sisukunda sanakirjaan, ja sisukunda on tarkoittanut tällaista paikkaa ihmisen elimistössä, josta erityisen tämmöiset voimakkaat tunteet ryöppyvät, että nousee ja tulee esiin. Ja sitten se on enemmänkin tämmöisen niin kuin luterilaisen narratiivin myötä ja sen siivittämänä sit historiassa, niin se muuntui tarkoittamaan tämmöistä vähän niin kuin pahan sisusta, vähän äkkiväärää luonteenlaatua. Ja sitten sieltä, kun nyt mennään eteenpäin, eli sisu nousi oikeastaan ensimmäistä kertaa tämmöiseen niin kuin tosi kohotettuun asemaan sitten suomalaisen kestävyysjuoksumenestyksen myötä. Eli ihan sieltä niin kuin alusta lähtien, niin olikohan niitä ensimmäiseen maailmansotaan asti, ja mä en ole nyt vähän aikaan tarkistanut näitä faktoja, että tästä on nyt kolmisen vuotta, kun mä oon näistä oikein intensiivisesti puhunut, joku voi tarkistaa, jos haluaa. Mutta ensimmäiseen maailmansotaan asti niin suomalaiset juoksijat voitti kaikki paitsi yhden tai kaksi kultamitalia kestävyys pitkillä matkoilla olympialaisissa. Ja se oli aika merkittävä se tavallaan narratiivi ja se nousu sisulle sen kautta. Ja sitten tietenkin myös myöhemmin sen jälkeen. Ja sitten tietenkin toisen maailmansodan tarinat ja narratiivit sieltä rintamalta, joista mä huomaan itse, että nyt kun eletään tässä hetkessä, missä ollaan maailmassa ja me ehkä ihmisinä entistä enemmän nähdään sen, kun valtava tarve on kasvattaa ja rakentaa sellaista ajattelumallia, kasvattaa tyttöjä, poikia, kasvattaa meitä itseämme, ihmisiä sukuidentifikaatiosta riippuen, miehen, naisia, sellaisen ajatteluun, jossa se ei tuota sotaa, vaan nimenomaan rauhaa. Ja mä huomaan itse, että mulla on ainakin valtavan vaikea puhua sisusta sen tavallaan siinä sota-asiayhteydessä, koska mä tunnen jotenkin niin sellaista niin kuin pyhää surua siitä kivusta, mitä ihmiset on joutunut kokemaan sen meidän suomalaisten historiassa olevan kappaleen kautta. Että se, että se on oikein sanoa, että siis suomalaisilla oli sisua, mutta sitä jotenkin puhutaan mun mielestä jopa liian hepposasti, koska eihän kukaan halua mennä eturintamalle ja pelätä henkensä edestä ja olla sellaisessa tilanteessa. Niin se, mä en tiedä, se on mulle joku semmoinen niin kuin englanninkieleksi reverence, semmoinen, että mä tunnen, että me ollaan niin paljon velkaa siitä, että meillä on itsenäinen Suomi ja ne traumat, mitä miehille on jäänyt siitä, se väkivalta, ne traumat, mitä naisille on jäänyt siitä, niin me vieläkin hoidetaan niitä haavoja. Mutta tämä on iso osa sisun tarinaa. Mikä mua kiinnostaa tällä hetkellä ja tänään on erityisesti se, että miltä sisu näyttää tulevaisuudessa, kun me mennään eteenpäin. Nyt on todellakin ihmisillä elämäntilanteet muuttunut. Mikä on se tulevaisuus, mikä me halutaan rakentaa ja miltä sisu näyttää siinä maailmassa? Että se ei olekaan enää hammasten kiristämistä ja sitä niin kuin sisäänpäin käpertymistä ja sulkeutumista ja sieltä painetaan harmaan kiven läpi, vaan se, että mikä on semmoinen rakentava, hyödyllinen, terve sisun muoto. Ja voidaan siihen mennä sitten, se on ihan oma kappaleensa mun sanavarastossa. Mutta siinä on niin kuin lyhyesti muutamia pieniä palasia historiasta. Se mielenkiintoinen osa siinä, eli kun mä lähdin tutkimaan sisua, mä tein sitä kyselytutkimuksen ensin vuonna 2013. Ihan sen takia siitä syystä, että sitä ei ollut oikeastaan. Mä löysin Tuomas Teporaan kirjoittanut tosi mahtavan artikkelin, tämmöisen niin kuin blogipostauksen sisusta, joka löytyy netistä vieläkin. Se oli yksi mun semmoinen niin kuin kantava lähde silloin. Oskari Toko on kirjoittanut joskus 60-luvulla muistaakseni kirjan, jonka nimi on Sisu, mutta se kertoo enemmän hänen elämäntarinaansa. Et siitä ei hirveän paljon ollut mitään. Ja mä tein tämän kyselytutkimuksen sen takia, että mä halusin vähän niin kuin kartoittaa sitä, että mitä ihmiset ajattelee siitä, että voisiko täältä nousta jotain. Ja sitä dataa tuli ihan valtava määrä, että sitä tuli yli 1000 reippaasti vastausta. Ja sitten kun suuri osa niistä kysymyksistä oli tämmöisiä
avoimia, eli mä sitten tein niistä tämmöisen temaattisen analyysin, niin sitä analysoitavaa oli ihan valtava määrä. Siis, mutta se on se ensimmäinen tutkimuspaperi, mikä tuli sitten ulos viime vuonna. Et sen nimi on Embodied Fortitude, An Introduction to the Finnish Construct of Sisu. Ja siihen artikkeliin on kyllä tullut kaadettua paljon aikaa ja rakkautta. Ja mitä sieltä artikkelista löytyy, on muun muassa kolme tällaista kantavaa pääteemaa, jotka tuli selvästi esiin siitä mittavasta määrästä dataa. Niitä oli ensin lähemmäs 100 niitä teemoja, mitä sieltä nousi, ja sitten temaattisen sen tutkimusprosessin kautta sen tietyn standardin mukaan niitä lähdetään käymään läpi, ja sitten, että missä kohtaa ne yhdistää, missä kohtaa ne toistaa itseänsä. Ja lopulta, mitä jää jäljelle, on semmoiset niin kuin pääpunaiset langat siitä mittavasta määrästä dataa. Ja ne kolme sellaista suurinta narratiivia tai tarinaa tai teemaa sisun ympäriltä, jotka nousi näistä vastauksista, oli, mä sanon nyt englanniksi ja suomeksi. Se ensimmäinen oli tämmöinen, että extraordinary perseverance. Ja sen voisi ehkä suomentaa näin, että semmoinen, että sisu alkaa sieltä, missä periksiantamattomuus loppuu. Eli kun me tullaan sinne meidän oman kestävyyden ja sinne sen sitkon jonnekin semmoiselle meidän oletetulle viimeiselle tarkistuspisteelle. Ja sitten kun me jäädäänkin vielä kuitenkin sen tehtävän pariin, me ei anneta periksi, niin me löydetään semmoinen toinen moottori, semmoinen lisäenergiatankki meistä. Ja jokainen, joka tämän on käynyt läpi, niin ne kyllä nyökyttää aina, koska se on, että sen tietää, miltä se tuntuu, kun on tullut siihen paikkaan, että mä en jaksa enää. Ja sitten sieltä löytyykin jotain, minkä olemassaolosta ei tiennyt. Ja se on se yksi tarina sisun ympärillä, että se on tämmöinen niin kuin ekstra voima jatkaa eteenpäin. Ja sen takia se on myös eri tavanomaisesta periksiantamattomuudesta, koska se sisu on jotain sellaista, mikä täyttää sen tilan silloin, kun me tullaan jonnekin kielekkeelle ja sä näet, että siellä on kanjoni ja siellä on se toinen puoli, mutta sä et tiedä, miten sä pääset sinne. Niin sisu on tavallaan se voima, mikä nostaa meidät sinne ja matka jatkuu jälleen eteenpäin. Ja sitten se toinen teema, minkä mä nimesin tällaisella tämmöiseksi kuin action mindset, niin se voisi olla suomeksi tämmöinen toiminnan tahtotila. Eli se on jatkuva semmoinen tietoinen, tai ehkä välttämättä aina ihan tietoinenkaan, mutta se on semmoinen pysyvä, rohkea suuntautuminen kohti elämän haasteita. Eli toiminnan tahtotila johtaa siihen, että me saadaan, joku haaste tulee meitä vastaan, niin sen sijaan, että me käännytään poispäin, kun se vastatuli tulee, niin me lähdetäänkin siinä ja sanotaan kyllä siihen haasteeseen. Ja se on se, mikä tarvitaan kaikkien projektien, jotka tuntuu suuremmilta kuin mitä me itse ollaan, niin se tarvitaan niiden projektien siinä alkuvaiheessa. Eli se on sitä, että me lähdetään tuumasta toimeen asioissa, jotka tuntuu mahdottomilta toisinaan joskus. Ja sitten se kolmas teema, mikä nousi englanniksi ensin, on tämmöinen kuin latent power. Eli tämmöinen piilevä, syvällä piilossa oleva voima, jonka myötä mä otin tavallaan sen nimen sillä tutkimusartikkelilla, eli se embodied fortitude. Eli se on se yksi kaikista kiinnostavimpia osasia sisusta, joka niin kuin todella laittaa sen eri lokeroon muiden konseptien ja käsitteiden kanssa, joita meillä on psykologiassa. Ja meillä ei psykologiassa ole aikaisemmin ollut sanaa tällaiselle kokemukselle ja voimalle. Et kaikki ne, mitä meillä on, mä huomaan, että mä pikkusen takkuan, koska mä oon niin paljon englanniksi pyöritellyt näitä. Hyvin menee. Tekee mieli aina sanoa. Siitä tulee aina palautetta, niin mä yritän nyt kerrankin. Niin resilienssi, sitten tämä niin kuin perseverance, eli se on sitä niin kuin eteenpäin, tällaista periksiantamattomuutta tietenkin. Ja, tai sitten yksi englanninkielinen sana hardiness, joka on yksi tämmöinen sisäisen sitkon osa-alue, joka määritellään omalla tavallansa. Sitten on Angela Duckworthin tutkima grit, joka on sinnikkyyttä. Eli mä käytän niistä ihan tietoisesti eri sanaa, että sisu ja sinnikkyys on kaksi eri, ja sen takia mä pystyn antamaan vastineet englannin- ja suomenkieliselle näille tutkimuskäsitteille. Ja sinnikkyys, eli tämä Angela Duckworthin tutkima ilmiö, niin se on sellaista pitkän tähtäimen periksiantamattomuutta jossain projektissa, ja sulla on, sä katsot tuonne horisonttia, sulla on joku
asia tai päämäärä tai projekti siellä, jonka täyttymykseen sä haluat niin kuin päästä sinne asti. Ja sitten siinä matkalla tulee vastaan turhautumista, siinä tulee vastoinkäymisiä, siinä tulee pettymyksiä ja kaiken näköistä, mutta silti päivästä toiseen me mennään eteenpäin sen asian kanssa. Mutta siinä on mukana sellaista intohimoa, että siinä on paloa ja siellä on joku palkinto, mikä odottaa meitä. Mutta sisu on, ja nämä on kaikki siis kognitiivisia kapasiteetteja, eli jotain sellaista, mihin me otetaan, että se on semmoista niin kuin tahtomista ja tällaisen mielenvoiman käyttämistä. Sisu, voisi jopa sanoa näin, että sisu on tämmöinen mielenvoiman vastine, voisi sanoa, että se on kehovoima, mutta se ei ole fyysinen voima, vaan se on niin kuin tämä meidän gut, eli tämä maha, meidän ydin, siis kirjaimellisesti sisus, sisuskallut, se on siellä. Ja mä tosi pitkään sen tutkimuksen aikana jotenkin takkusin ja tahkusin sitä, että mikä se on, miten sisu tarkalleen ottaen eroaa näistä muista. Et mä en niin kuin ihan pystynyt näkemään sitä, koska mä olin itse tavallaan myös niin sokeutunut siitä mun psykologiataustasta, joka siis psykologia nimenomaan kirjaimellisesti tutkii mieltä. Ja mä yritin sisuakin selittää niin kuin niiden teorioiden ja paradigmojen kautta. Ja sitten yksi kerta, kun mä annoin luentoa juurikin positiivisen psykan maisteriopiskelijoille, mä sain mennä sinne sitten seuraavana vuonna itse puhumaan tästä tutkimuksesta. Ja sitten mä kysyin siellä joltain ihmiseltä, että kuvaa joku sellainen hetki sun elämästä, missä sä oot ylittänyt itsesi tosi voimakkaasti. Ja näin, ja sitten puhuttiin siitä, ja sitten, että no toi on niin kuin sisua. Että se oli semmoinen esimerkki. Ja sitten tämä ihminen, huomasin, kun hän puhui, niin hän osoitti koko ajan vatsaansa. Että kun häntä loppui sanat, niin hän, että no se on niin kuin tuolla sisällä oleva joku. Ja niin kuin se oli sellainen fyysinen se ele siinä. Ja siitä, se oli yksi semmoinen pieni palanen siinä mun omalla matkalla. Muutamien muiden sattumallisten juttujen kautta, kun mä tajusin, että siis sisu on ihan omansa. Että se liittyy sellaiseen keholliseen, mä kutsun sitä ydinvoimaksi joskus välillä, että se on, kytkeytyy eri virtapiiriin suorastaan kuin meidän niin kuin tää kognitiivinen voima. Ja noi kolme teemaa on sellaista, mitkä on vienyt sit eteenpäin, ja se on se yksi paperi, ja sitten siinä väitöskirjassa on 4 artikkelia itsessään, että toi on niinku tavallaan se yksi siitä. Mitä sisu on mulle henkilökohtaisesti? Wow. Näköjään aika henkilökohtainen juttu. miltä se tuntuu, ja mä tiedän, että se on jokaiselle, joka on käynyt sen pimeän mustan metsän läpi. Ja sit tullut sen metsän toiselle puolelle. Ja näkee sen, kun se aurinko nousee. Niin se on mulle se sisun syvin kokemus. Kun olen saanut käydä sen metsän läpi ja mä en uponut sinne suohon aikanaan moniakin kertoja tietyissä eri kohdissa elämää. Et se ei ollut ainoastaan se suhde, mikä oli 10 vuotta sitten, josta huomenna on tämmöinen vuosipäivä. Niin, mutta siinä on kaikki ne hetket, kun on valinnut ottaa kiinni niistä omista juurista. Että mä en hylkää itseäni. Niin musta tuntuu, että käytännössä mulle sisu kiteytyy tuohon kokemukseen enemmän kuin mihinkään niihin 10 000 sanoihin. Että se väitöskirjan 4 paperi on nyt jotain ihan järkyttävää, siis varmaan jotain, mitähän siinä on. 48 000 sanaa. Siinä 4. paperissa pelkästään, ja siitä on jo poistettu 20 000 plus ne muut. Niin se, että kuinka paljon sanoja voidaan laittaa tuollaisen asian tönkimiseen. Mutta sitten se voi kiteytyä yhteen huokaukseen, yhteen henkäykseen, yhteen kyyneleeseen, sydämenlyöntiin. Ehkä mä jätän tän nyt tähän. Ihan mahtavaa. Ihan ennen kuin ihan tästä menee, niin... Ihan siis todella huikeeta, ja kyllä mulla tulee tämmöinen mielikuva mieleen tässä, ja mä vähän nyt tästä omasta näkövinkkelistä, ennen kaikkea noiden miesten kanssa, mitä teen työtä, niin tosiaan jos joku ei tiedä, niin teen miesten viikonloppuja, tommosia 3-päiväisiä tapahtumia. Tuossa kun sä kuvasit tuota prosessia, niin
mulla jotenkin tuli mieleen se, että tuossa oli jotenkin tosi paljon samaa, mitä en ole koskaan niin kuin ehkä yhdistänyt siihen sisuun, mutta jotenkin se, jos mä käyn ihan nopsaa sen kaaren läpi, että et me tullaan sinne, niin mä en koskaan lähde mielen kautta. Me ei lähdetä mielen kautta ratkoon mitään, vaan just ajatuksena, ja sen takia niin kuin mä käytän tämmöistä konseptia kuin pallit ja sydän, että me lähdetään pallien kautta, että me mennään ja tiputaudutaan sinne paljon paljon syvemmälle, ja sitä kautta just lähdetään menemään jotain semmoista, mä käytän vertauskuvaa, että meillä on semmoinen tuli, ja ei me haluta mennä sitä tulta kohti, mutta se, että kun me saadaan yhteyttä enemmän tuonne palleihin, niin me löydetään semmoista ihan eri tasoista voimaa, että me uskalletaan mennä sitä tulta kohti, ja tässä kohtaa viittaan justisäkin meidän niihin omiin mörköihin, peikkoihin, traumoihin, meidän historiaan, meidän kasvatuksen, meidän isäsuhteisiin, kaikkiin näihin juttuihin, mitä sitten monesti suomalaisella miehellä siellä on, niin sitten just sillä voimavaralla on niin paljon helpompaa mennä sitä kohti ja kurkata. Ja sitten kun me ollaan menty sitä kohti ja kurkattu, niin sitten toi kolmas vaihe just, että sieltä löytyy jotain uskomatonta voimaa. Että semmoista voimaa, mitä niinku ei ole välttämättä pitkiin aikoihin ehkä jopa koskaan kohdattu. Et se on jotenkin ihan käsittämätöntä, mutta ilman sitä niinku uskallusta mennä just sen mielen rajan yli, niin mun kokemus on se, että se ei oikein tapahdu. Ja sen takia itse käytän just kans sitä kehollisuutta ihan tosi paljon. Tuossa kun sä kuvasit tota, niin mä olin sille, että ei vitsi, aivan mieletöntä, että jotenkin näin mä sen koen. Saitko yhtään kiinni tästä maalailusta? Oi, ja siis tää on ihanaa, että kuinka mitä mä tavallaan myös toivon, mitä tässä tutkimuksessa tulee, on se, että sana, mikä on vaan sana, konsepti, kun se laskeutuu sieltä niin kuin elävään, että mitä tässä ehkä on tämän kuvauksen kautta, niin sullakin syntyy yhteys, että se sisu ei ole enää semmoinen rapiseva niin kuin sana, vaan nyt sulla on, niin kuin, että se on, hei, se on tota. Ja että kun se on ytimeltään lyhyesti sanottuna, siis mun isä Pertti on sanonut ihanasti sisusta hienosti näin, että kun joskus kysyin vuonna 2015-2014 iskeltä, että no miten sisu sun mielestä on, niin iskä sanoi, että sisu on itsensä ylittämistä. Ja se, että hyvin mitä se meille... Se on. Mä ajattelin, että tästä tarvitaan mitään väitöskirjaa. Joo. Se on niin näin helposti, että puhuuko naiset enemmän. Iskellä olisi ollut lyhyesti siinä teesit kasassa jo, mutta se on juuri sitä, ja mikä se itse kullekin meille on. Ja useinhan se on juuri se meidän oman, se, että me tullaan näkyväksi kaiken sen varjon myös sen kanssa. Ja sitten kun se mieli on se kontrolli, niin toi on just niin kuin ihan valtavan loistava toi vertauskuva palleista, koska siis meillä naistyössä, jota mä myös itse saan tehdä, niin meillähän puhutaan nimenomaan kohdusta paljon. Ja englannin kielellä sana cervix. Ja se on ollut itselle semmoinen aivan käänteen tekevä kohta, kun on löytynyt semmoinen henkilökohtainen suhde tuohon omaan, niin kuin noihin kolmeen alimpaan chakraan. Ja se, että se on semmoinen jatkuva, elävä prosessi ja suhde. Ja kun mulla on isoja päätöksiä, mitä mä teen, niin mä kyllä ihan kysyn mun kohdulta, että mitäs tässä niin kuin nyt pitäisi babe tehdä, niin kuin, tai kuningatar. Että se on vertaus, mutta sitten se menee vielä niin kuin syvemmälle, niin kuin sä tiedät tosi hyvin. Joo, mahtavaa. On se jännä kyllä, mutta tossakin on tosi hienoa se, että on mahtavaa ja tärkeää myös, että tuodaan niitä sanoja niihin kokemuksiin, mitä sitten ei välttämättä itse osata sanoa, että koetaan jotain niin syvää ja sitten jos meillä ei ole sanastoa, niin se jotenkin ainakin itse koen, että se vielä täydentää sitä ja sitten pystyy fiilistelemään, että musta on tämmöisiä ominaisuuksia. Ja ennen kaikkea se, jos ei ole välttämättä kokenut sitä pitkiin aikoihin tai välttämättä koskaan, että saa semmoisen hyvin vahvan voimaantumisen tunteen, niin sitten on semmoinen käsite tuolla olemassa, jota kohti voi lähteä menemään. Et se on jotenkin tosi oleellista myös. Tuo on ihana. Mä täällä niin kuin pompin, kun siis Esa Saarisella, Esa on mun väitöskirjan valvoja ja muutenkin on ihan valtava inspiraatio mun elämässä monin tavoin, niin hänellä on semmoinen käsite kuin käsite kahva. Että niin kuin tietyt sanat ja käsitteet, ne on tämmöisiä kahvoja, mistä me voidaan ottaa kiinni ja avata niitä ovia niiden kautta. Ja siinäkin semmoinen, että mun tulee mieleen tämmöinen sanonta erään intiaaniheimon. Mä en muista, mikä heimo tarkalleen mulla lukee se tuolla. Mutta heillä on tämmöinen sanonta, että tieto
ja ymmärrys on ainoastaan huhua niin kauan kuin se asuu meidän luissa. Joo, kunnes näin. Se tulee niin kuin luuksi ja lihaksi. Ja mulla on kanssa semmoinen kuuma täällä. Sä aloitit tämän prosessin, niin mäkin uskallan. Joo. Ihan mahtavaa, että keholliseksi kokemukseksi sieltä. Mulla on pakko kysyä sitä tossa, kun sä mainitsit tuosta alussa vähän, viittasit siihen, että mikä on siellä, että kun meille kaikille tulee kuitenkin, on se sitten isoja tai pieniä, niin jokainen elämässään kokee kuitenkin joitain haasteita ja osalla ne on vähän massiivisempia ja osalla ehkä pienempiä, mutta joka tapauksessa jonkinlaisia vastoinkäymisiä haasteita siellä tulee väkisinkin, niin sä mainitsit, mä en muista millä sanoilla, mutta jotenkin siihen viitaten, että mikä on se, miksi jotkut pystyy menemään eteenpäin ja miksi jotkut jää sitten vähän jumittaa siihen. Pystytkö vähän sitä avaamaan enemmän? Mm. No siis toihan on niin miljoonan ja miljardin taalan kysymys. Ja se, mitä mä oon tähän asti löytänyt, on niin, että osittain löytänyt vastauksia ja toisaalta ei. Että se on niin suuri, koska siihen vaikuttaa niin moni asia. Eli jos lähdetään ihmisestä itsestä käsin ensin liikkeelle, kuinka me usein ehkä ensimmäisenä katsotaan sitä teemaa, niin se meidän DNA, joka ei ole vaan se DNA, vaan tämä kaikki, mitä meihin kuuluu, meidän temperamentti, meidän se elinympäristö, mihin me synnytään, se tapa, meidän uskomukset, mitkä meille kehittyy sitten elämän myötä. Uskomukset ja ajattelu on itse asiassa yksi tosi, tosi iso osa tätä. Mä sanoisin, että se on paljon tärkeämpi kuin meidän temperamentti tai meidän luontainen taipumus olla sellaisia lujapäisiä. Koska meidän uskomukset, Carol Dweck on Stanfordin yliopiston tutkija, professori, ollut siellä vuosikymmeniä. Ja hän on sanonut näin, että uskomukset on yksi suurin yksittäinen tulevan toiminnan ennustaja. Että se, että jos me uskotaan, että me voidaan tehdä jotain, tai että me ei uskota, niin se määrittää sitä, että toimitaanko me jossain tilanteessa vai ei. Ja suuri osa sitä työstä, mitä mä oon tehnyt itseni kanssa ennen kaikkea ensin, ja sitä työstä, mitä mä oon saanut tehdä ihmisten kanssa, joiden kanssa teen työtä, niin me mennään aina uskomuksiin, koska ne on niin usein siellä pinnan alla, ja ne on näkymättömiä, tai semmoisia, että ne on siellä lymyilee ja ne kuitenkin ohjaa meidän toimintaa ja valintoja todella voimakkaalla tavalla. Et jos meidän tietoinen kapasiteetti käsitellä tietoa on noin 50 bittiä sekunnissa, niin ihmisen tiedostamaton kapasiteetti on vähän laskentatavasta riippuen niin 8-10 miljoonaa bittiä sekunnissa. Se, mitä meillä on tuolla niin kuin alla. Ja mitä enemmän me pystytään olemaan tietoisia semmoisista avainteemoista ja uskomuksista, ihan vaikka tämmöinen universaali, että uskonko mä, että ihmiset tahtoo mulle hyvää, vai onko ihmiset tuollaista varten, että ne yrittää niinku vetää maton alta tai naruttaa mua, niin se maalaa mun maailmankuvan jonkunlaiseksi, joka vaikuttaa sitten siihen, millä tavalla mä oon valmiiksi asemoitunut, kun joku ihminen tulee siihen. Ja sen läpi mä siivilöin oikeastaan sitten kaiken, että onkohan se Shakespearein, jos nyt oikein lainaan, niin onkohan Shakespeare, joka sanoi, että maailma ei ole se, mikä se niinku itsessään on, vaan maailma on aina se, millaisena me itse nähdään se, että se tulee sen siivilän kautta. Eli uskomukset on yksi suuri, iso, meidän oma temperamentti, ne resurssit, mihin meillä on pääsy, kuinka paljon tukea me saadaan matkan aikana. Mä uskon, että sä voit mun kanssa yhdessä alleviivata tämän ajatuksen, ja jokainen, joka on käynyt vaikeuksia läpi, on tietää sen, että ei täällä yksin kukaan selviä, vaikka välillä tuntuu siltä, että joudutaan selviämään jopa yksin, ja suurella osalla meistä on niitä kokemuksia, ne kuuluu elämään, koska se tuntuu olevan niin osa tätä ihmisen matkaa, että kun me joudutaan itse kantamaan se vastuu jokaisesta valinnasta, ja sitten me ollaan yksin kuitenkin niissä valinnoissa, niin meillä on väistämättäkin tunteita, että me ollaan yksin, vaikka siinä on sitten avainhetkillä, mä uskon, suurin osa voi sanoa, että no hei, mä sain tällaisen opetuksen tai tällaisen ajatuksen mun vanhemmilta tai mun ystävältä tai jostain videosta tai kirjasta. Niin maailma täysin rakentuu
ajatusten ja toisten ihmisten kokemusten ja kaiken tämän varaan. Me ei pystytä edes olemaan yksin. Mutta sitten yksi semmoinen kiinnostava, mikä mua itse jotenkin koskettaa aina, lupaan nyt olla itkemättä tällä kertaa kuitenkaan liikaa, niin mä sanon usein näin, että sisu tavallaan asuu sinä sun ja mun meidän välisessä tilassa. Että se ei ainoastaan asu siellä mun sisuksissa ja siinä mun psykologisessa, sosiaalisessa DNAssa ja koko siinä mahdollisuuksien maaperässä, vaan siinä, että millä tavalla me pidetään tavallaan tilaa toisillemme, eli holding space. Et onko se tila semmoinen, joka mahdollistaa rohkeuden esiin tulemisen, näkyväksi tulemisen. Ja ihmiset, siis me ollaan niin valtavan kehittyneitä siinä, että me nähdään uhka. Et siis ihmisen aivot skannaa. Siis tämä tuntuu musta jotenkin mahdottoman suurta määrältä, mutta siis Martin Seligman on itse sanonut tämän jossain puheessaan siellä Jyperissä, niin jos tämä nyt on väärin, niin se on sitten Martin Seligmanin muistiinpanoista väärin. Hän sanoo, että satoja kertoja sekunnissa ihmisen aivot skannaa ympäristöä niin, että se niin kun luodaan tämmöinen niin kun rendering, ja me koko ajan katsotaan, mitä siellä ympärillä tapahtuu, nimenomaan uhkien varalta. Ei niinkään se, että missä on ihania kukkia, ja missä aurinko paistaa, ja missä on niin kun runoutta, vaan se, että missä kohtaa täytyy olla varoillaan. Ja se tulee siitä, että meidän aivot on miljoonien vuosien aikana ohjelmoitu ja muuntautunut siihen, että siis ihmisen elämän kaksi tarkoitusta, päätarkoitusta on lisääntyä ja selvitä hengissä, pysyä elossa. Ja edelleen meidän aivot toimii samalla lailla. Että ihmisen aivothan ei ole, ne on muuttunut koollisesti, onkohan ne kolminkertaistunut viimeisen 7,5 miljoonan vuoden aikana. Mutta ne ei ole muuten muuttunut niinkään siinä, kun ne prosessoi esimerkiksi uhkaa. Siitä johtuu myös se, että kun ollaan työmaalla, että siellä tulee joku henkilö vastaan, joka katsoo meitä vähän niin kuin, että tai ei sano sillä rennosti hei tai pomo tai työkaveri, niin meillä välittömästi lähtee liikenteeseen tämmöinen analyysi, että hei, mitä tämä tarkoitti, mitä tässä seuraa. Koska se sillä on uhkien rekisteröimisellä on selviytymisarvoa. Ja se jälleen menee sinne ykköstehtävän sinne, miksi se on tärkeää. Ja sen vuoksi, että kun me tullaan toistemme kanssa yhteen, missä kaksi ihmistä kohtaa tai enemmän, niin me jokainen tuodaan siihen joku tämmöinen energiakenttä tai ympäristö. Esa Saarinen lainas yhden tällaisen jääkiekkovalmentajan, mä en muista hänen nimensä nyt, tai jääkiekkovalmentaja, mutta Esa lainasi jotain henkilöä, jossa hän sanoi näin, että me olemme toistemme ympäristö. Se ympäristö, missä me kasvetaan. Ja miksi mä luulen, että tämä on ihan erityisen tärkeää, ja miksi se on niin voimakasta, tai että sillä on niin valtavasti väliä, että millä tavalla me pidetään sitä tilaa toisillemme, on se, että kun ihminen kokee psykologista turvallisuutta, niin meillä on paljon suorempi, laajempi, parempi pääsy meidän niihin kognitiivisiin kapasiteetteihin, eli siihen kaikkeen tiedonkäsittelyyn, ongelmanratkaisuun, luovuuteen. Otan vettä. Otan vettä. Tämä on ihan käsittämätöntä kyllä, miten hyvä. Tämä menee ihan vaahtoamiseksi. Hyvä, että menee. Ja itse fiilistelen tosi paljon sitä, että kun sä puhuit tuossa ensin uskomuksista ja just silleen, että miten paljon, uskomattoman paljon se just ohjaakin sitä toimintaa ja varsinkin niin kuin miesten näkövinkkelistä, mitä on kuullut, niin kuin, totta kai myös omassa elämässäni kokenut niitä, mutta myös sit kuullut toisilta miehiltä, että siellä on niin paljon esimerkiksi just sellaisia, että minä en voi itkeä tai minä en osaa mun parisuhteessani puhua tai minä en osaa olla läsnä, että ne on niin vahvoja semmoisia uskomusmalleja, jotka jo itsessään estää asioiden tapahtumisen. Ja sitten niin kuinka usein siellä pohjalla on just se, että minä en ole arvokas, minä en ole rakkauden arvoinen. Sepä juuri. Ja sitten me oikeasti uskotaan siihen ja sitten me tehdään kaikki niin kuin mahdolliset asiat, että se, niin kuin, että se asia ei vaan tapahtuisi meille. Että joku näkisikin meidät ja hyväksyisi, että me sillä omalla toiminnalla niin vahvasti ohjataan sitä käyttäytymistä siihen suuntaan, että ne asiat ei varmasti tapahdu. Ja sitten siihen kun jotenkin lisätään se, että usein ollaan vielä niin sinne ylikuormittuneessa tilassa, että vielä enemmän ne aivot silleen asettautuu siihen, että mitä uhkia täällä on, miten mä selviän tässä uskomattoman vaarallisessa ympäristössä eteenpäin.
että sitten se itseään ruokkiva kehä on niin vahva siinä, että me ei vaan nähdä sitä hyvyyttä ja mahdollisuuksia ja rakkautta siinä. Ja siinä kohtaa mä koen, että on niin uskomattoman hienoa, että on ihmisiä siinä ympärillä, just toi, että ei tarvitse mennä kaikkia matkoja yksin, koska se just se mahdollistaa sen tiputtautumisen sellaiseen tilaan, että sä hetken edes voit kuvitella ja nähdä sen, että ei vitsi, että nämä on aika paljon tarinoita, mitä mulla on tässä, ja tämä niinku mahdollisuuksien määrä niiden tarinoiden ulkopuolella tai niiden jälkeen on ihan mahdoton. Et siinä jotenkin se, että toinen ihminen näkee, kuulee ja ehkä jopa arvostaa ja rakastaa, niin miten eheyttävää se voi olla sille ihmiselle itselleen. Tuossa tullaan tähän, että miksi mä kunnioitan niin valtavasti sua ja siis toi työ, mitä mä oon aina peukuttanut Facebookissa ja jakanut miehiä sinne, kun sulla on retriittejä ja toivon, että niistä jotkut on löytäneetkin sitten toivottavasti tiensä sun luo. Just se, että mä en tiedä, mä huomaan, että mä koen jotain semmoista varovaisuutta puhuessani miehistä ja miehen kokemuksesta, koska itse en ole mies. Ja mä luulen, että huomaan tämän vaan nyt, kun tässä lähden puhumaan, mutta sanottakoon, että tämä tulee niin, niin syvästä rakkaudesta ja halusta tuoda työkaluja ja lisäarvoa. Ja mä luulen, että se menee toisinpäin myös, että miehillä on jotain, saattaa olla tiettyä pelkoa puhua sitä naisen prosessista, koska ne on muka niin kaukana, ja sitten varsinkin kun me tullaan vähän niin kuin ruvetaan heräämään siihen, että no hei, että me ollaan erilaisia samanlaisia, niin sillä tulee sellainen ihan valtava kunnioitus, mikä mä oon huomannut, että mulla on herännyt miehiä kohtaan, jotka tekee sitä sisäistä työtä, the inner work, niin ne on niin kuin aivan eri laji, niin kuin, it's a different species, se mies ja se nainen, joka uskaltaa kulkea sinne kyynelrajalle. Ei niin, että aina tarvii välttämättä itkeä, eikä se ole se pointti, vaan se pointti on se raja. Se pointti on se tiputtautuminen sinne sun kielellä, sinne palleihin, tiputtautuminen siihen kehon maaperään, missä ei enää ollakaan se meidän ansioluettelu tai se meidän vahva keho tai se, kuinka paljon rahaa tehdään tai millaisia ihmisiä me ollaan. Ja siinä on jotain, se on niin väkevää sisua, kun me mennään sinne. Ja toi Sisunat Silence, joka on mun perustama tämmönen non-profit, eli tämmönen niin kuin yhteisö, yhdistys, voittoa tavoittelematon yhdistys. Ja Sisunat Silencein ytimessä on ideana rikkoa lähisuhdeväkivallan ympärillä oleva hiljaisuus. Ja sen tiimolta sit sivujuonteena, kun on ollut näitä hulluja sisun seikkailuja meikäläisen elämässä, että multa joku ruuvi kyllä puuttuu, tai sitten kun on näitä niinku eri, hulluudella on eri asteita. Juuri näin. Niin mun kohdalla se nyt oli sitten semmoinen, että mä lähdin juoksemaan Uuden-Seelannin halki 2 vuotta sitten. Treenasin sitä varten pari vuotta, ja se oli tammikuusta 2018. Ja se oli nimenomaan niin, että se oli 2408 kilometriä se matka. Muutama fillaripäivä tuli sinne väliin sattuneesta syystä, kun tuli tämmöinen pieni rasitusvamma. Mutta sen ytimenä oli laittaa liikenteeseen tämä Sisunat Challenge-kampanja, ja me järjestettiin yhteisötapahtumia siellä sen matkan varrella 15, johon tuli miehiä ja naisia, osa oli tämmöisiä niin kuin piirejä, women of Sisu, men of Sisu, tämmöisiä, osa oli sitten varsinaisia tapahtumia. Mutta sen Sisunat Silence-kampanjan järjestämisen aikana sit mä huomasin kaiken näköisiä ilmiöitä. Kuten vaikka se, että moni automaattisesti oletti, että se kampanja on naisten voimaanottamiskampanja, eli tämmöinen women's empowerment. Ja mä tiedän myös sen, että mistä johtuu, että meillä täytyy olla tosi väkevää feminismiä ja sitä, että se niinku lähdetään rikkomaan sieltä niiden rajojen läpi. Mutta mun sydän jotenkin se, missä mä oon, mitä mä toivon, että mitä tulevaisuus tuo meille enemmän, on se, että on vähemmän sitä, että ketä sattuu enemmän, miehiä vai naisia. Että me voidaan lähteä tulemaan, liittämään nämä kaksi ja kaikki identiteetit siihen mukaan, kuinka me ikinä identifioidutaan. Niin se on vielä sitten seuraava leveli siitä, että ei ole niin kuin vaan miehet ja naisetkaan. Mutta siinä mä sain korjata sit ihmisiä, että ei. Että tämä itse asiassa, kun mä tunnustelen mun sydäntä, niin ei tämä ole ainoastaan niin kuin naisia koskeva, vaan tämä on kaikkien ihmisten, miesten, naisten, tyttöjen, poikien, jotka on elämässään kokenut henkistä, fyysistä, psyykkistä, seksuaalista
alaspainamista, haavoittamista perheessä, parisuhteessa. Ja se oli ihan valtava nähdä se vastaanotto miehiltä. Että se, että kuinka paljon lisää me tarvitaan miehille tiloja, missä asioista voi puhua. Varsinkin jostain niinkin sellaisesta vaikeasta kuin lähisuuden väkivalta, jossa et sä tiedät, kun siitä on vaikea puhua naisten. Niin mä sanoisin jopa näin, että se on vielä vaikeampi puhua miehen, koska sille ei yksinkertaisesti ole tilaa, koska se sotii kaikkea sitä haavoittavaa yhteiskunnan maskuliinisuustarinaa vastaan. Et miehen täytyy koko ajan olla vahva, pitää niska suorana ja vahva niska ja tiiäksä, niin kun näin mennään eteenpäin. Kuka sellaista jaksaa? Kuinka miehet kantaa sitä kaikkea harteillaan? En tiedä. Se on äärimmäisen hyvä kysymys kyllä, ja mun mielestä on niin kuin, just mitä itse fiilistelen tosi paljon kanssa, on just toi niin kuin, yhtenäinen tarina, varsinkin sieltä menneisyydestä, mitä on kannettu, että on tietyt mallit ja rakenteet, miten toimitaan, ja sen takia itse olen esimerkiksi kokenut tuon, että kun me mennään ja vetäydytään hetkeksi miesten kanssa, niin se poistaa osan siitä tarinasta, koska ei ole enää niin paljon, kelle esittää sitä tarinaa. Niin, kun kaikki tyyppi itkee tuossa vieressä. Niin. Kyllä, ja sitä kautta se paljon pönettä. Just näin, että se mahdollistaa sitten niin just sen peilisolujen kautta nähdä, että okei, tämä on nyt sallittua tässä tilassa, ja toivottavasti just niin se leviää sinne kaikkialle, että ei se tarvi olla se tarina. Ainakaan jos ei nyt ihan täysin pysty siitä luopumaan, niin aina aika ajoittain niin kyseenalaistaa sitä, että onko tämä mun tämänhetkinen toiminta niin sellaista, mikä tukee mua ihmisenä ja tätä mun niin lähirakkaita tässä ympärilläni. Meillä Suomessa on tosi voimakas toi tarina ja pohja kyllä niin kuin miehille ja naisille se, ja miehille vielä enemmän se, että tunteita ei saa näyttää ja tosi mies ei sitä ja tätä kaiken näköistä, niin meillä on kyllä valtava se työn sarka siinä. Ja mua kosketti, sano vaan. Niin, ihan sitä, että kiinnostaisi, varmaan osittain jo vastasitkin tähän ja ehkä olit tulossa siihen, mutta mulla kiinnostaisi jo niin kuin, ennen kaikkea sun näkökulmasta ja juurikin sen takia, että olet nainen, niin että mitä sä haluaisit sanoa niin kuin, varsinkin suomalaisille miehelle? Ihan silleen, että nyt jos hetkeksi otetaan se niin kuin pelko pois, että voi sanoa mitä tahansa, jos kutsun sua siihen tilaan. Setipelottaa. Koska se on mun mielestä tosi arvokasta myös kuulla, ja uskon, että meikäläisenkin näiden juttujen kuulijat on aika vastaanottavaisia. Jos haluat jotain sanoa ja kannustaa johonkin suuntaan, niin mä ainakin itse mielelläni kuulisin. No mä sanon nyt sen, mikä mun niin kun intuitiosta ja mun kohdun perä poukamista lähtien heti tuli ensimmäisenä mieleen, kun sä kysyit ja mietit, että no uskallanko sanoa noin, mutta mä haluaisin niin kuin, missä kaikissahan asuu maskuliininen ja feminiininen energia, mutta koen, että varsinkin nyt, kun on enemmän päässyt yhteyteen sen oman feminiinisen kanssa, kun ehkä enemmän ilmaisin omaa maskuliinista aikaisemmin, mutta tämän niin kuin feminiinisen energian edustajana ja naisena haluaisin sanoa feminiinisen energian naisten puolesta, että minä rakastan sinua. Minä rakastan sinua. Ja suomalainen mies, ja että tullut niin pitkän matkan ja kantanut niin valtavan määrän menneisyyden kantamuksia harteilla, jotka jo suomalaisille, siis miehelle kuulunut. Ja kaikki se hiljaisuuden pakko ja niihin tarinoihin mukautuminen, niin mulla on ihan valtava, valtava kunnioitus mun sydämessä. Sitä rohkeutta, sitä sydämen sisua, sitä sydämen paloa, sitä ihanaa hiljaisuutta myös. Sitä meidän, mikä kumpuaa luonnosta ja sitä, että suomalaisen miehen silmät näkee luonnon ihan eri tavalla, koska et se on niin kun sieltä raivattu se tila luonnon keskeltä. Ja kuinka maskuliininen energia on raivannut meille infrastruktuurin ja rakentanut teitä ja siltoja ja huolehtinut. Ja se on siis...
en ihan tarkkaan löydä sanoja, mutta mä toivon, että tämä energia, ja mä toivon ennen kaikkea, että se lämpö tulee tämän kautta, että jaksaa eteenpäin ja myöskin haastaa niitä malleja, että vaikka isä olisi ollut millainen ja eikä olisi sanonut, että mä rakastan sua tai että mä oon ylpeä susta ja hyvin teit, niin se oli hänen tosi vaikea matka ja se, että me voidaan koska tahansa, mä voin itse naisena, mä oon itse joutunut tekemään samaa työtä, on Etelä-Pohjanmaalta ja siellä on omat körmyilynsä todellakin, että se on ollut kyllä tosi isoa matkaa, mitä on saanut tehdä, että on päästänyt irti niistä ikiaikaisista ja iso äidillisistä, ehkä vähän lähempääkin, niin niistä tavoista olla. Ja se on, mä itselläni voin sanoa, että ei se on mun vastuulla, että mun täytyy niin kuin naisena, if I want to be a good woman, että jos mä haluan olla niin kuin hyvä nainen, niin mun täytyy kantaa se vastuu siitä, että mä teen sen työn itseni kanssa ja murskaan ne uskomukset, jotka tekee musta kovan tai kontrolloivan esimerkiksi. Se, että uskaltaa rohkeasti katsoa peiliin sitä. Ja mitä se meille itse kullekin on. Ja nyt kun tämä päättyy, niin siirrytään tästä ehkä vähän seuraavaan teemaan, mutta liittyy aiheeseen. Mä kuulin tämmöisen anekdootin, ja jännittää sanoa, että näin suoraan tästä, kun se, että jostain nyt ei mene, mutta sanotaanko, että näin mä oon sen kuullut, ja tämän voi tarkistaa, ja sitten jos se ei ole näin, niin laittakoon joku ihanasti mulle e-mailia, niin mä saan sitten päivittää mun sisäisen kirjaston. Mutta mä kuulin tämmöisen tarinan Paavo Nurmesta ja Paavon pojasta, että kun Paavo Nurmi oli kuolin vuoteellaan, ja hänhän on niin kuin tosi kova jätkä ja teki aika mielettömiä saavutuksia ja tämmöinen sisun perikuva. Ja sitten hänen poika oli siinä hänen vieressään. Niin Paavo sanoi sitten jossain vaiheessa, ja hän oli niin kuin, ilmeisesti aika tämmöinen kova isä, joka ei paljon näyttänyt tunteitaan ja oli tosi ankara lapsille. Että sieltä ei hirveästi niin kuin tämmöistä lämmintä palautetta tullut. Niin hän sanoi näin yhtäkkiä, että hei, että tuo mulle nenäliina. Ja tämä poika lähti, että isä, joo, kyllä. Ja niin kuin hän ajatteli, että isä nyt ehkä tässä viime hetkellä niin kuin pehmenee jotenkin. Ja hän niin kuin tuo sen. Niin Paavo sanoi, että ei kun tämä on sulle. Ja et niin kuin se, että viimeiseen asti pidetään sellaista kovaa linjaa. Ja se ei ole kyllä mun mielestä mitenkään niin kuin kova sana. Mm. Et paljon enemmän sisua vaatii mennä vastoin niitä, että jos ajatellaan, että mikä on sisun perikuva historiallisesti tai perinteisesti sisukas mies, niin saattaakin olla, että vaatii paljon enemmän sisua murtautua sen läpi. Ui, että kun jännittää puhua miehistä, no, tiiäks, oikeastaan huomaan sen, että se on Maoja niinku... se on niinku... Sekin on myös vähän sama kuin mitä tulee siihen sotaan mulle. Että kun mä en itse ole siellä ollut, ja mä tiedän, että se on ollut vaikeeta, niin mä en myöskään ollut itse mies, ja mä tiedän, että se on vaikeeta, siinä on haasteet, niin mä en halua mitenkään niin jotenkin esiintyä eksperttinä asiasta, mistä mä en tiedä mitään. Mutta nämä on mun tämmöisiä niin kuin ajatuksia ja fiiliksiä. Että kyllä. Toivon, että voi jotain. Todellakin, mä itse koen sen tosi arvokkaaksi, koska just se, että kun mehän ei eletä erillisessä maailmassa, että vaikka me tullaan siitä omasta kohdasta ja jokaisella on vähän se oma tarina, että silti kun me eletään yhtenäisessä maailmassa ja me jokainen vaikutetaan toisiimme, sen takia itse koen, että se on uskomattoman eheyttävää ja hienoa, varsinkin jos niin pystyy on. Rehellisesti sanomaan. Ja mulle saa sen. Kyllä kuka tahansa mies tulla naisista ihan rohkeasti. Että. Kyllä, ja just sitä kautta me voidaan myös peilata sitä, että okei, että miten tämä mun toiminta, ja mehän ei aina nähdä sitä omaa toimintaa hirveän selkeästi, että siihen tulee just, on se sitten tarina, tai on siihen uskomukset, tai on siihen sitten, että me ei vaan olla tietoisia, että mitä täällä tapahtuu, niin se on myös äärimmäisen hyvä saada ulkoista peilausta siihen, että miten sä koet tämän. Mutta oikeastaan sä vähän tuossa jo avaisitkin, mä haluan vielä siitä kysästä, että mitä sä sitten niin kuin naisille, että koetko sä, että naisilla on samat haasteet, vaan tuleeko pikkusen eri kohdasta sitten? Varsinkin jos miettii suomalaisia naisia, niin mikä sun fiilis on, mitä haluaisit heille sanoa sitten? No toi on kyllä jännä sillä, että koska jos mennään oikein tosi laajalle tähän teemaan, niin sehän on siis tosi pitkä keskustelu ja sitten mennään historiallisesti ja sukupuoliroolit. Mutta samaan aikaan se,
et kuitenkin jos katsoo niin kuin ihmisiä, niin musta tuntuu, että se on jotenkin lopulta kuitenkin enemmän samaa kuin se on eriä. Eli se ihmisen syvä tarve tulla nähdyksi sellaisena kuin on. Ja se, että, niin kuin, että se mies kaipaa saada kuulla naissukupuolelta, että kiitos, että niin kuin, good job. Ja niin kuin, miten sä kannoit niin kuin ton jutun ja teit. Ja sitten samalla se nainen kaipaa kuulla siltä mieheltä. Tämä ei ole vaan niin kuin parisuhde, vaan siis niin kuin ihan sillä, että kuinka me katsotaan toinen toisiamme sukupuolina. Niin jopa semmoinen, että voi vitsi, mä ymmärrän, että on ollut varmaan tosi vaikea kasvaa naisena. Et se pelko, se pehmeyden, joka on meissä niin syvästi kutoutuneena, että se on kuitenkin siihen feminiiniseen energiaan laskeutuminen. Se on niin kuin naiselle ihan valtava kokemus. Mutta se tie sinne on yllättävän vaikea ja pitkä sen takia, että me eletään niin maskuliinisessa kulttuurissa ja maailmassa. Että meille kuitenkin koko ajan sanotaan, että se lujuus ja se on, ja se, niin kuin se tietty semmoinen niin kuin miehisyys ja vahvuus, jatkuva vahvuus, että se on niin kuin se tosi vahvuus. Ja sitten jos näyttää sen pehmeyden ja heikkouden, niin sitten on vähän niin kuin loser tai ei ole vahva. Niin se on ehkä yksi semmoinen suuri haaste, mitä naisilla on, että on suurimmassa osassa kulttuuria, mitä meillä on, niin on tosi vaikea todella niin kuin embody ja niin kuin kehollistua siihen pehmeyteen, koska se vaatii ihan valtavasti turvaa. Ja se turva tässä ei tarkoita sitä, että joku tulee nyt niin kuin sieltä häsäämään siihen, koska naisethan niin kuin tiedetään, niin osataan pitää itsestämme huolta, vaan me kaivetaan, siis kaivetaan kunnioitusta. Ja sellaista niin kuin tilan pitämistä sille. Ja vitsi, mulla tuli mahtava ajatus mieleen tuossa äsken, mutta se tipahti jonnekin tuonne matkan varrelle. Mutta ehkä se niin kuin toistemme näkeminen, niin se on semmoinen, missä on ihan valtava eheytymisen avain. Hmm. Että se et tulee niin kuin, siis mulla ei ole lapsia, mutta mulla on sellainen tunne, että jos mulla olisi ja sit jos on joskus, niin se kuinka mä haluaisin katsoa sitä lasta on niinku uteliaisuus. Et se, että hei vitsi, mikä sä oot? Et kerro mulle, kuka sä oot? Että vähän mielenkiintoista. Eikä niin, että mä rupean paasaamaan niitä omia mielipiteitäni sille olennolle, joka on tullut tänne. Että hänen pitää olla jotain, että hän sit niinku täyttää nää. Niin samalla lailla, että jos miehet ja naiset voi ennen kaikkea jotenkin uteliaasti katsoa toisiaan. Että hei, niin kuin, että vau, että siis sä oot tämmönen luomus. Ja sulla on ihan eri maailma kuin mulla. Ja sit kuitenkin meitä pyörittää samat perustarpeet, niin kuin rakkaus, nähdyksi tuleminen, luottamus, turva, luovuus, itsensä ilmaisu. Ja se, että saa olla heikko ja häiveröinen ja pehmeä, ja sitten saa välillä niin kuin että tuolla niin kuin ihan mörkönä. Että ne on niin kuin samoja. Ja se on se maskuliinisen ja feminiinisen energian ihana tanssi. Ja nyt mä itse asiassa muistan sen, mitä mä halusin tuoda tohon, koska mä oon jonkun verran viettänyt aikaa muun muassa Kiinassa, opiskellut siellä kungfua ja kamppailua. Ja sieltä mä saan oikeastaan yhden mahtavimmista esimerkkeistä, mitä liittyy siihen, että kuinka väkevää on, kun uskaltaa olla pehmeä. Ja se, niin kun se semmoinen lempeä voima. Että nämä meidän shifut, joita siellä oli, ja siis ne oli todellakin niinku shifuja, että siellä oli se niinku partasysteemi ja, no ja niinku tyyppi näyttää 500-vuotiaalta. Joo, ne on ihan oikeita olentoja, ja sitten niinku, kuinka käyttää kehoaan, ja se, niin se, jotenkin, siis se on ihan lähentelee mahdottomuutta ja taikaa. Ja sitten tämä mun yksi opettaja oli jotain yli 20. sukupolvessa tämän kyseisen kungfun niinku tämmöinen opettaja tai harjoittaja. Ja sitten nämä miehet, joita siellä oli, ja siellä oli myös naisia, pääosin miehiä, jotka olivat opettajia, itse asiassa kaikki opettajat olivat miehiä, niin voisi ajatella, että ne on niinku todella badass-tyyppejä, että siellä on niinku, kyllä lähtee. Niin sit, se mahtava huomio oli se, että nämä miehet, jotka olivat kaikista niinku tykimpiä, sen, niiden kungfun ja nämä kamppailulajit ja tämä, niinku, että yksikin tyyppi iski kädellä, että sulla oli niin 4 isoa tiiliskiveä ja siitä vaan läpi. Että sä kanavoit sen energian niin neulana siihen niin kuin yhteen kohtaan ja sä niin kuin käytät sitä.
niin ne oli myös kaikista lempeimpiä. Ne oli kaikista semmoisia, niin kuin, että niillä oli vähän sellainen niin kuin oma kiva kaiken aikaa ja semmoinen hymy päällä. Että vähän niin kuin semmoinen badass Dalai Lama. Että Dalai Lamaa voisi lisätä vähän enemmän semmoista niin kuin, tätä näin. Niin sitten se oli ihan valtava nähdä, että kuinka siinä yhdistyi se pehmeys ja lujuus, kovuus ja semmoinen niin kuin antautuvuus samoissa ihmisissä. Ja sitten se, mitä mä myös opin kamppailulajista, on se, että sitä ei voi tehdä jäykällä keholla. Eli se yang-energia, joka sitten, kaikki kääntyy itseään vastaan, jos sitä on liikaa. Eli se voimakas, vahva yang-energia, jos se menee liikaa itseensä, niin se murtuu ja katkeaa. Ja sitten samaten se yin, joka on se pehmeä, niin jos se menee liian lötköksi, niin mitään ei tapahdu, se vaan niin kuin plösähtää itsensä päälle ja hajoaa tuonne eetteriin jonnekin. Niin, mutta niitä kamppailulajissa, niitä liikkeitä, ne täytyy tehdä rennosta kehosta. Eli se, että sun kehon täytyy olla täysin, oikeastaan, että se niin kuin energia jotenkin läpäisee sut. Ja se, vaikka joku tietty isku, niin se kova kohta on siinä, kun se energia kulkee sun kehon läpi. Ja se on niin kuin ruoskan isku, että se niin kuin, siinä viimeisessä kohdassa tulee oikeastaan se yang sitten vasta. Ja Taon kirja tai niin kuin tämä Tao Te Ching, jota on paljon lukenut, niin siellä luku 28, jossa on nyt siteeltä. Tarkasti muistat. Tämä on nyt my Bible. Niin siinä alussa lukee yhdessä käännöksessä englanniksi näin, että mä käännän tämän sitten tämän jälkeen heti. Niin, että we must know the yang, but we must abide to the yin. Eli se, että meidän täytyy tietää ja tuntea se maskuliininen vahva energia, mutta meidän täytyy elää pehmeydestä käsin. Eli että se kaikki on sen pehmeyden sylissä, se meidän voimakkuus ja vahvuus. Ja se koskee miehiä ja naisia. Siis se on meille kaikille se viesti. Että me eletään sitä pehmeydestä, rakkaudesta, huolenpidosta käsin. Ja me sen tilan sisällä tehdään niitä tosi niin kuin mahtavia saavutuksia ja voimakkaita juttuja, badassa ja hommia. Koska silloin, kun se on, ne juuret menee sinne toisista välittämiseen ja rakkauteen, niin me ei voida silloin muokata, koska me ei silloin satuteta ketään sanoilla eikä kovuudella tai sitä, että me tullaan liian jäykiksi ja ankariksi, mikä oli muun muassa mun tutkimuksesta nousi tämmöinen huoli, että liika sisu, että siis kaikki sisu ei ole hyväksi, vaan että ihmiset, joilla on liikaa sisua, niin siitä syntyy armottomuutta heitä itseään, mutta siis myös toisia kohtaan. Ja sellaisten ihmisten läsnä lähellä on siis todella vaikea olla, on se työtiimi tai perhe, jos sulla on liian sisukas, liian kova ihminen lähellä. Ihan äärimmäisen kyllä hienosti kuvailit taas siinä asioita, ja mikä itselle on jotenkin, on mitä on yrittänyt sanottaa uusimmassa kirjassakin jollain tasolla yritin sitä tehdä, että jotenkin sen mielikuvan muuttaminen, jos puhutaan varsinkin tuommoista, sä puhuit sifuista, mä puhun päälliköistä, mutta jos miettii semmoista, niin varsinkin kulttuurillisesti, jos puhutaan vaikka puhutaan alfatyypeistä, niin se mielikuva on helposti siihen, että se on semmoinen itsekäs ja semmoinen, että se vaan puskee kaiken läpi ja se on niin kuin dominoi, mutta silleen itse mitä on fiilistellyt tosi paljon on se, ja sama homma tuntuu, että maskuliinisuutta kohtaan on semmoinen tietynlainen hyökkäys ollut jossain vaiheessa, on niin kuin, ei ehkä kaikki, mutta osittain on yritetty mustamaalata se kokonaan huonoksi, mutta mä näen sen just niin kuin päinvastoin, että enemmänkin silleen, että ihan semmoinen niin kuin äärimmäinen puskevuus ei ole se alfatyyppi. Se on itse asiassa aika semmoisella poikatasolla vielä, joka hakee just sitä voimaa. Joo, se on prinssi, se ei ole kuningas. Kyllä, juuri näin. Ja sitten oikeasti, kun me törmätään semmoisiin päälliköihin, niin ne on ihan äärimmäisen vahvoja, mutta ne on ihan äärimmäisen rentoutunut siihen omaan vahvuutensa. Ja niiden tyyppien seurassa ja siinä lähellä on tosi turvallinen olo. Ja toi on silleen niin kuin uskomattoman semmoinen aika harvinainen, että ei niitä päälliköitä vielä liikaa on, mutta jokainen tunnistaa kyllä sellaisen. Ja mulle semmoinen, niin kuin, tavallaan jos sä puhuit siitä kahvasta, että mitä kannattaa etsiä, just se, että siellä on sitä vahvuutta, mutta siinä on äärimmäisen helppo olla, koska siinä on myös se hyväksyntä ja siinä on tietynlainen semmoinen elämän soljuvuus läsnä koko ajan. Ja just toi elämän soljuvuus, että se on niin elämän matkan tulos, just toi, että se tieto muuttuu, se on ainoastaan huhu, kunnes se asuu siellä meidän luissa ja sitten me sieltä ponnistetaan, niin se on kyllä niin kuin väkevää kamaa. Juuri näin, juuri näin. Ihan äärimmäisen kyllä kiehtovaa jutella ja kuunnella sun juttuja on kyllä hyvin,
hyvin silleen itsellekin avaavaa. Mä tähän loppuun vielä haluaisin vähän kysästä tosta, koska nyt jos miettii tätä vuotta ja tietynlaiset haasteet on musta, en nyt sano, että musta maalannut, mutta ollut läsnä aika vahvasti monilla ihmisillä, niin mitä ajatuksia ja voidaanko me jotenkin esimerkiksi tätä sisua tuoda tähän vuoteen ja katsoa näitä meidän omia haasteita ja ehkä mitä tämä aika ja mitä tämä viimeiset kuukaudet on tuonut monille, niin mitä ajatuksia siitä? Aika tämmöinen avoin kysymys, mutta jos haluat jotain maalailla, niin ihan vapaasti. Ehkä ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on se, että kuinka tärkeää on muistaa se, että meissä on sitä sisäistä voimaa, sitä sisäistä sytytyslankaa ja sitä tulta, sitä räjähdysvoimaa ja sitä pysymisvoimaa, sitä, että me myös niin kuin ollaan siinä hetkessä, eikä karata itseltämme tai muilta. Tai sitten myös lähdetään silloin, kun pitää, niin se, että se voima, mikä sen tarvitaan. Ja se on niin helppo unohtaa. Että se kaikki tämä ympärillä oleva häly, on se jotain aikaisempaa hälyä tai nyt koronahälyä tai työn menettämiseen tai haasteet parisuhteessa, vanhemmuus, kaikki, mitä ikinä näitä meillä on, koska niitä on niin, niin lukematon, niin sen kaiken keskellä on niin helppo unohtaa se, että meissä sisäsyntyisesti kaikessa on se elinvoima. Että se on se, se on, se, niin kuin, se on siinä hengityksessä jo. Ja se, mikä mua on itseä auttanut ehkä eniten, on just ollut tulla mun kehoon takaisin enemmän ja enemmän. Ja maailman yksinkertaisin työkalu, mihin ei tarvita mitään kalliita koulutuksia, eikä guruja, eikä lukea mitään self-help-opasta, vaikka kaikkia näitä tietenkin kannattaa kokeilla silloin, kun oma matka sinne vie. Ja on itse kyllä käynyt kaiken maailman paikat ja maanosat ja gurut ja kirjat ja retriitit ja niin kuin vapaasukelluksesta shamaaneihin ja kaikki löytynyt. Niin yksi semmoinen tosi voimakas on siis hengittäminen, koska se voi tehdä missä tahansa ja se palauttaa meidät välittömästi kehoon. Ja miksi hengitys on niin mahtava, koska siis keho on tässä läsnä. Siis me ollaan niin kuin, keho on aina paikalla. Et se on vähän niin kuin koira. Että koirat on koko ajan niin kuin sillä lailla, että mitä nyt? Että ne ei ole siellä jossain tulevaisuudessa eikä menneisyydessä. Meidän mieli on koko ajan miettii tulevaa, mitä tapahtuu, mitä pitää miettiä, mitä valintoja. Tai sitten se mähkii menneisyyttä, olisi pitänyt tehdä joku asia toisin. Olisi kääntyä vasemmalle, kun käännin oikealle, tai aloittaa suhde sen ihmisen kanssa, tai lopettaa se suhde, tai ottaa vastaan se työ tai joku, niin mielellä on kaiken aikaa jotain tämmöistä duunattavaa. Mutta sitten kun me hengitetään, niin me yhtäkkiä tullaankin siihen kehoon takaisin, ja niin, vaikka niin, että laittaa he jalat siis tasaisesti lattiaa vasten, ja tunnustelee ja tuntee sen, missä se oma keho alkaa, ja se maa mielellään, maaperä, tai lattia alkaa, ja juurruttaa itsensä siihen hetkeen. Ja me voidaan siis tämmöisen pienen harjoituksen kautta enemmän ja enemmän oppia tulemaan läsnä siihen hetkeen, missä me ollaan nyt. Ja voidaan tehdä sellaisia jykevämpiä päätöksiä sellaisesta mielenlaadusta käsin, kuin sitä, että me ollaan kaiken sen ympärillä tapahtuvan tönittävänä. Koska siinä niin helposti käy niin ja mulle itselle käy niin, että mä käytän ehkä eniten aikaa siihen juurtumiseen tänä päivänä. Koska se kaikki, mitä siitä tulee, niin se virtaa siihen mun kirjoittamiseen tai siihen, kun mä oon ihmisten kanssa. Vaikka mä nyt tässä hörskötäinkin koko ajan, mutta mulla on silti jalat täällä mahtavasti tukemassa. Niin, ja kaikki se, niin se on se ydin. Ja sitten toinen ehkä semmoinen, mä nyt on ehkä semmoisia ideoita, että mitä voi ottaa oma elämä, jos siltä tuntuu, mutta hengittäminen ja siihen niin kuin perehtyminen, breathwork, että sitä kannattaa lukea enemmän, hengitykseen liittyvä työ, niin sitten myös sen oman sisun tarinan muistaminen ja niiden hetkien vaaliminen oikeasti, kun on ylittänyt itsensä, niin kuin Pertti Tapani sanoisi, ja niiden jakaminen omassa perheessä, että ajatellaan, että ihminenhän voi niin kuin valita ottaa vaikka omaan perheeseen joka viikko sellaisen hetken, missä kaikki tulee yhteen. Et siinä on isä, äiti, siinä on lapset, siinä voi ottaa vähän ystäviäkin mukaan. Ja se jutun funktio on se, että me jaetaan joku tarina itsestä, missä me ollaan niin kun tehty hyvä valinta ja me ollaan joko otettu
joku haaste, mikä on tuntunut suuremmalta, tai me ollaan ylitetty itsemme, tai me ollaan oltu rehellisiä, mikä on jälleen sitä niin kuin tosi syvää sisua, että me uskalletaan olla oma itsemme. Että me saadaan jakaa toi tarina tulla näkyväksi toisten ihmisten ja meidän läheisten varsinkin läsnä ollessa. Niin se on tapa vahvistaa sitä omaa, muistaa se sisun tarina ja muistaa se, että hei, että vitsi, että kyllä tältä niin kuin löytyy. Ja että on selätetty ihan uskomattomia haasteita jo tähänkin mennessä. Että tämä on nyt yksi siinä tiellä, joka on ehkä monelle, ei kaikille, toisille, monille suurempi kuin mitä on ollut tähän asti, tai siihen liittyy monia asioita, jotka tekee sitä tosi ison. Niin kyllä me tästäkin selvitään. Ja se voima löytyy sieltä ytimestä, se löytyy sieltä hengityksestä, ystävistä, perheestä, pehmeydestä, rohkeudesta. Että kaiken niiden semmoisen hyvän yhteen tuleminen. Ja uskaltaa pyytää apua myös silloin, kun sitä tuntuu ja sanoa, että me tuntuu. Ihan mahtava. Hieno tiivistys ja tähän teikäläistä vielä lainatakseni, niin meissä kaikissa löytyy se elinvoimaisuus. Ai, se on! Se on ai, siellä kato. Olemassa. Ihana, mistä kaikissa löytyy. Siis mä oon näitä käyttänyt, nämä löytyy no sisua. Niin. Mahtavaa, ne löytyvät meissä. Ja, Transforming barriers into frontiers. Tämä on, niin kuin, tämä on yksi sellainen ranneke, joka on ollut mun kädestä, kun mä juoksin Uuden-Seelannin halki, että tämä on yksi sitä viimeisiä, joita mulla on sieltä jäänyt vielä, kun mä oon aina sitten niinku antanut niitä eteenpäin. Mahtavaa. Ihan mieletöntä. Ja tykkäsin myös tuosta noista viimeisistä, että ne on konkretiaa. Ja itse tykkään myös lähestyä sitä kautta, että ei liikaa mennä niihin tarinoihin, mitä niinku just tässä hälyssä on niin paljon, vaan keskitytään siihen todellisuuteen, mikä on tässä. Ja just se hengitys ja se, että kokee, että jalat on maassa, niin vitsi, sillä pääsee uskomattoman pitkälle, kunhan ne ottaa sinne arkeen mukaan, että nekään ei ole vaan semmoista tietoa, vaan että se on oikeasti päivittäinen käytäntö, johon palaa yhä uudelleen ja uudelleen. Hoho, ihan mieletöntä kyllä. Mä luulen, että meillä on, tässä on hyvä matka. Ja mistä sua voi seurata kautta sun työtä, kautta sun ajatuksia? Mitkä on sulle tärkeimpiä jakamiskanavia? Ehkä parhaiten Instagram. Siellä olen emilialahti.official. Olenhan aika virallinen ihminen. Ja Twitterissä Emilia Lahti. Ne on ehkä ne kaksi pääosittaista. Ja ehkä tämäkin meidän videohetki antaa mulle rohkeutta lähteä myös jakamaan vähän enemmän muita foorumeita käyttöön. Että ehkä tämä on semmoinen taitekohta, missä uskallan sitten ja voisit niitä jakaa sen Twitterin ja Facebookin kautta niitä linkkejä sitä aikanaan, kun tulee. Mahtavaa. Joo, mä ainakin itse uskon, että näistä voi jokainen ammentaa, on se sitten sukupuoli mikä tahansa tai ikäpolvi mikä tahansa. Nämä on kuitenkin asioita, mikä koskettaa meitä kaikkia. Niin mahtavaa, kun jaat. Ja kiitos tästä kaikesta tiivistyksestä, koska sekin on tosi hienoa, että jos joku ihminen perehtyy yhteen asiaan ja menee syvälle ja kaivaa sitä ja sitten kuitenkin pystyy tuomaan niitä tiivistettyjä osia sieltä, niin, koska kaikki meistä ei voi niin kuin mennä kaikissa asioissa niin syvälle sen, ja just tarvitaan ihmisiä, jotka menee ja tuo niin sieltä niitä helmiä takaisin, niin kiitos siitä työstä. No hyvä, jos se tuntui siltä, niin sitten mun työ tässä meni ihan nappiin. No todellakin. Ja kiitos kuulijoille, jos yhtään resonoi ajatukset, niin ei muuta kuin pistähän kommenttia tulemaan ja jaa vaikka kaverille, koska tämmöisenä omakustanne meiningissä, niin ne auttaa aina kaikista parhaiten, kun saadaan yhteisiä teemoja vietyä eteenpäin. Että jos yhtään resonoi, niin vinkkaa ihmeessä ja saa tänne päinkin heittää kommenttia, että mites ajatukset. Mulle kans. Ehdottomasti. Oikeasti voi lähestyä. Ehdottomasti. Mutta Emilia, iso kiitos tässä vaiheessa ja toivottavasti palaamme jossain vaiheessa juttuun ja kaikkea hyvää sinne syksyyn, mitä tahansa se tuokaan eteen. Niin sisua sinne. Kiitos. Moikka. Moi.